Miinaa 8 pistettä ajassa 62-21. Mukaisesti ensimmäisen ja toisen kierroksen tulokset lasketaan yhteen, eli voittaja selviää molempien kierroksen tulosten perusteella, eli jännitys säilyy loppuun asti. Hyvä Laura. Ja kiitokset Laura ja Kathleen van de Kroon. Ja tämän toisen kierroksen viimeisenä starttaa Sanni Harju Casablanca. Edustaa ratsastusseura ORK:ta. Tulos Laura Mattila, Kathleen van de Kroon.